Moi, täällä on PT Reino ja tässä videossa esittelen sinulle tämmösen hoistin hauiskääntölaitteen, joka on todella hyvä. Tämä vastaa siis Scott-penkissä tehtävää hauiskääntöä, jota voi ihan vapailla painoilla tehdä, mutta tällä laitteella saa mukavaa vaihtelua treeniin. Ja säädöt tässä menee sillä tavalla, että tuon istuin penkin korkeuden säädät sillä tavalla, että saat kyynärpäät asetettua tuon punaisen pivot pointin kohdalle suurin piirtein. Niin silloin penkki on sopivalla korkeudella. Sitten vaan nappaat kahvoista kiinni ja lähdet koukistamaan käsiä leukaa kohti. Ja keskityt pitämään jännityksen koko ajan siellä hauiksilla. Eli haet pitkän liikeradan, mutta et päästä alhaalla etkä ylhäällä rennoksi niitä hauiksia, vaan tosiaan koko ajan pysyy jännitys siellä lihaksilla. Ja se, mikä tässä hoistin laitteessa on omaa laatuista, on tämmönen pieni keinuliike. Eli tuo laite vähän kallistelee tuossa liikkeen mukana ja tekee tosiaan siihen semmoisen omanlaisen tuntuman tähän liikkeeseen. Ja tässä kannattaa huomioida se, että tuohon tulee oma kehonpaino mukaan tuohon vastukseen. Eli tämä on tyhjänäkin ilman painoja melko raskas ja voi aloittelijalle olla jopa liiankin raskas, mutta kokeneelle treenaajalle niin toimii hyvin. Täältä Kymiltä löytyy myös sitten toinen vastaavanlainen hauiskääntölaite, jossa ei ole tätä keinuliikettä ja se on tyhjänä kevyempi, niin kannattaa testata näitä molempia ja etsiä itselleen sopiva vaihtoehto.